Subarun Scotti Colin McRae on ensi kertaa suurajoissa, mutta tästä kaverista kuullaan vielä paljon. Suomeen jää kiertämään 1000 tarinaa sympaattisesta ja myhäilevästä nuorukaisesta, ja erityisesti hänen ajotyylistään. 1. Colin McRae kaataa Subarunsa. Tässä vasta ensimmäisen kerran huikeat voltit. Uskokaa tai jälkää, matka jatkuu tällä autolla kuitenkin vielä ajamalla. Tämä kannattaa katsoa uudestaan. Voltteja suorin vartaloin tulee peräti 4 kappaletta. Subarun turvakaaret kestävät ja ohjaamo pysyy ehjänä ja tietenkin kuskit sisällä. McRaen ajotyyli on omaa luokkaansa. Katsokaa, miten valokuvaajat saavat oman osansa Scottin hiekkaryöpystä. Tästä puhutaan pitkään ralliväen keskuudessa. Poikahan tulee kuin suomalaiset. 10 M-pinnaa. McRae hukkaa välillä takapyöränsäkin toisen kaadon jälkeen, mutta mies taistelee maaliin saakka. Colin McRaen omintakoisesti muotoiltu Subaru kulkee kovaa loppuun saakka. Maalissa Scotti on 8 ja kerää katsojilta parhaat pisteet. Suomalaisen lempinimen Killing Colin hän sai viimeistään vuoden 1992 Jyväskylän suurajoissa. Silloin Subaru Legacy kiepsahti nurin, mutta yrityksen puutteesta ei Colinia voinut syyttää. Vähän vajavaisin eväin mies sinnitteli eteenpäin ja ajoi niin kovaa kuin rahkeet antoivat myöden.